matsin alla. Täältä lauantai-päivältä. Ensimmäinen pääsi belgialaista vastaan. Kaksi aika tiukkaa erää, mutta se tuli sitten kun kotiin. Kyllä se tuntui koko ajan aika hyvältä silleen, että se peli on hallussa. Sitten toinen peli tanskalaista vastaan. Matt Sørensen oli selvästi niinku huomattavasti pahempi vastustaja, mutta pisteet meni jopa vähän selkeämmin. Mutta mä pelasin huomattavasti paremmin mielestäni. Ja oli pitkiä palloja ja peli oli muutenkin tiukka. Joo, seuraava peli on Rasmus Grilliä vastaan, joka ennakolta on tosi kova pelaaja. Tanskan varmaan ihan kärjessä. Mutta saa nähdä. Me ollaan molemmat pelattu jo pari peliä alle. En ole ikinä ennen pelannut häntä vastaan, mutta aika kohtuu samantyyppisiä pelaajia olla. Molemmat haluaa pelaa aika pitkää rallia. Odotettavissa on tosi tiukka matsi, toivottavasti ainakin. Mutta toivottavasti mä voitan.